Tuossa vähän Jaakko puhuu näitä asioita, mitä mulla on sydämellä jo. Ja me ajatellaan jokainen, mistä, miten me on tultu uskoon omassa elämässä. Ja sitten uskossa, niin kannattaa tulla uskoon. Kannattaa olla uskossa tänä päivänä, jos ei uskossa tänä päivänä vielä. Mutta se, että miten on tultu uskoon. Ja uskoonhan on tultu, monet on tullut sen kautta, kun on kuullut sanaa julistettavaa. Eikö se näin? Sanaa julistettavaa. Jumalan sanaa julistettavaa. Ja se on ajanut meidät niin kuin siihen paikalle, mitä me on koettu, että tässä on se paikka meidän elämässämme, että meidän täytyy tehdä ratkaisu meidän omassa elämässä. Jumalan sanan julistus ensimmäisenä. Mitä se on aiheuttanut Jumalan sanan julistus meissä? Se on aiheuttanut sen, että me on koettu, että meillä on Jumalan edessä syyllisiä. Että mä oon syyllinen, mä oon tehnyt virheitä ja mä oon tuomittu iankaikkisen kadotukseen. Ja se on ollut se lähtökohta, se, että me on koettu tää omassa elämässä. Me emme kelpaa Jumalalle tällaisen kuin me ollaan. No mitä se on aiheuttanut meidän elämässä? Jotenkin elämässä se aiheuttaa sitä, että tulee parannukseen, haluaa tulla Jeesuksen tyköön. Osallaan se aiheuttaa se, että osa ihmisistä loukkaantuu Jeesukseen. Ja niin kuin Raamattu kertoo, että Jeesus on loukkauskivi. Meille se on se kulmakivi, joka on Kristuksessa. Me voidaan rakentaa elämämme Jeesukseen. Siihen kulmaan, siihen perustukseen me on annettu. Mutta joillekin se Jeesus on loukkauskin. He loukkaantuvat Jeesukseen, koska ihminen on ylpeä itsessänsä. Hän kokee sen. Jos ajatellaan, että Johannes Kastaja tuli. 400 vuotta oli odotettu, että nyt tulee joku profeetta ja auttaa heitä tässä tilanteessa. Tuli Johannes Kastaja. Mitä Johannes Kastaja julisti? Johannes Kastaja julisti, että tehkää parannus. Uskokaa, että hän on tien näyttäjä tässä, että isompi kaveri on tulossa tuolta penästä, että hän menee tässä edellä. Mitä pitää tehdä? Tehdään parannusta. Ja ihmiset seurasivat häntä, kun julistettiin parannuksen teko. Mutta eikö se tunnu niin kuin järjellisesti aivan ihmeelliseltä, että ihmiset tulivat hänen sankon joukkoon hänen luokseen siihen erämaan, kun hän julisti, että tehkää parannus. Jos tänä päivänä julistetaan, että tehkää parannus uskoville ihmisille, niin uskovat ihmiset loukkaantuu, koska eihän minä mitään väärin tee elämässä. Vaikka me ymmärretään omassa elämässä, että me kaikki tehdään virheitä ja meidän täytyisi tehdä parannusta omassa elämässä. Mä kun tulin silloin 88 vuonna uskoon, ja eli sitä 90-luvun hyvää hengellistä elämää, niin seurakunnissa, mä olin helluntain seurakunnissa, olin 25 vuotta siellä, julistettiin ja sanottiin, että nyt on alttari avoin, tulkaa tänne ja jos on Jumalan kanssa jotakin, niin nyt tehdään sitten tilitys. Mihinkä se on hävinnyt se alttarikutsu tänä päivänä? Miksei ihmisiä kutsuta tänään parannusta tekemään ja sanoa, että nyt voidaan tehdä parannusta ja Jumalan kanssa tilitseläksi? Tänä päivänä sanotaan, että jos on joku asia, että mennään terapiaan. Terapeutti on oma paikkansa, mutta synnistä pitää tehdä parannusta ja terapeutti on väärä siihen. Synnistä tehdään parannus ja terapeutti hoitaa muita asioita. Mutta aina sitä lähdetään viemään sitä kautta eteenpäin, että täytyy saada tähän asiaan terapia. Ehkä sitten, kun synnit on anteeksi annettu, niin sitten voi ihminen mennä terapeuttiin ja miettiä, mikä tässä omassa elämässäni niin pieleen. Meillä on tullut väärä marssijärjestys. Ja tähän julistukseen on tullut sellainen ihmispelko. Koska seurakunnissa on tänä päivänä se tilanne, että kun ihmiset vähenee, niin ettei nyt vaan kukaan mieltänsä palauttaisi sitten. Ja jäisi pois meidän tilaisuudessa, jos me emme julista evankeliumia sillä tavalla, niin kuin se on kirjoitettu. Me on ihmispelkoisia. Me ei enää ylistää sitä Jumalan sanaa, mutta veren evankeliumia parannuksen tekoa sillä tavalla, kun sitä kuuluisi. Vaikka me kaikki, monet meistä on joutunut, kaikki, jotka on uskontunut, joutuneet sen paikalle, että minä en todellakaan ole kelpaa Jumalalle. Ja tätä julistusta meidän pitäisi tänä päivänä pitää yllä. Tätä julistusta piti Johannes Kastaja. Tätä julistusta. Tätä julistusta piti yllä myöskin Jeesus. Sanoi, tehkää parannus. Jumalan valtakunta on tullut. Tehkää parannus.
parannus synteistä. Ja mä luen tuosta Raamatun paikan, mistä tästä puhutaan. Mä oon sekoittanut tämän Raamatun aika mukavasti, mutta mä en tiedä, miten mä oon ajatellut. Mulla on täällä monenlaisia papereita. Ja se varsinainen saarnan paperi, mikä mulla on, se on jossakin hukassa. Luukas 13 ja 5 puhuu tästä asiasta. Elikkä Jeesus puhuu parannuksen teosta. Harvoimmin me nykypäivänä tänäkään puhutaan siinä, että Jeesuksesta, että hän puhui parannuksesta. Me puhutaan enemmänkin siitä, että Jeesus puhuu armosta, Jeesus puhuu rakkaudesta, mutta että Jeesus puhuu parannuksen teosta. Ja tosiaan Luukas 13 ja 5 sanoo tässä, että kaikessa yksinkertaisuudessa, kun tästä on puhuttu tästä siiloista, mikä meni silloin, niin mä en luvasta kokonaan. Tai ne aloitusta edes. Taikka ne 18, jotka saivat surmansa, kun torni siiloissa kaatui heidän päälleensä. Luuletteko, että he olivat syyllisemmät kuin kaikki muut ihmiset, jotka Jerusalemissa asuvat, eivät olleet? Sanon tämä minä teille, mutta ellette tee parannusta, niin samoin tekin kaikki huolet. Jeesuksen sanoi. Jeesus julisti, että tehkää parannus, eli te teet parannusta, te hukutte. Ja tämä parannuksen teon julistaminen tänä päivänä. Meidän seurakunti on monta kertaa tullut tilalle viihde. Ja me saadaan viihteellä, me saadaan paljon aikaiseksi. Jos me tiedetään, että mäkin tiedän sellaisia tilaisuuksia Tampereellakin, että jos on joku gospel poweri, mikä nyt teki uusimman keikkansa teki ja tämmöisen paluukeikan, niin silloin jos on joku musiikkijuttu tai joku tämmöinen konsertti tai joku muu vastaava, niin seurakunta on täällä. Mutta silloin kun on sunnuntai kokous, niin silloin on vain kourallinen ihmisiä paikalla. Miten se voi olla sillain, että Jumalan sana ei tänä päivänä kosketa ihmisiä, vaan kaikki muut menee sen ohitse? Jos ajatellaan, että ajatusmalli on se, että me mennään ja Jumalan sanan kuulon, jos me vaan ehditään kaikelta muuta. Kun se pitäisi olla, että meidän Jumalan sana on se tärkeä ja siihen me mennään ja katsotaan mitä muuta se me sitten on. Aamen. Ei me kuitenkaan tietenkään olla tässä asiassa laimalla, vaan se on se meidän tahtomme. Joelin kirjassa puhutaan siitä, kun ilo ja riemu oli poistunut Jumalan temppelistä. Ei se ilo ja riemu tule seurakuntaan sillä tavalla, että me tehdään jotakin ohjelmaa seurakuntaan. Se ei tule sillä lailla, vaan ilo ja riemu tulee siitä, että me kohdataan Jeesusta siellä seurakunnassa. Että me koetaan, että Jumalan sana, joka ravitsee meitä, Jumalan sana on se miekka tänä päivänä. Jumalan sana menee lävitse joka paikasta. Mutta jos sitä Jumalan sanaa julistetaan ihmismielen mukaisesti, niin silloin se ei tee tehtävänsä. Vaan se, mitä Herra haluaa kullekin illalle olla sanottavana. Tuossa ystävät kysyi, että mikä on se salaisuus seurakunnassa, kun meillä käy niin paljon porukkaa seurakuntaa, ja seurakuntaa liittyy koko ajan ihmisiä. Mä sanoisin, että siihen ei ole mitään yksiselitteistä vastausta, mutta eräs oli sanonut, meidän seurakunta, joka on tullut useampi, on sanonut sitä, että teillä on niin hirveän hyvä ilmapiiri seurakunnasta. Tänne on niin helppo tulla tähän seurakuntaan. Ja siellä on ihmisille tapahtunut sellaisia asioita omassa elämässään, että he ovat saaneet kokea jumalaisen siunauksen omassa elämässä. He ovat päässeet elämässä eteenpäin. On tullut aviopuolisoon uskoon, on tullut monenlaisia asioita, lapsia on niin kuin kohdattu niissä tilanteissa. On tullut sellaista sisäistä paranemista niinkin, että eräskin on päässyt, että ei ole pystynyt töitä tekemään, niin hän pystyy tekemään töitä nyt omassa elämässä. Jumala häntä sisäiset niin kuin, sillä tavalla, niin Jumalan pyhänkin on tehnyt tällaisia ihmisten elämässä. Ja kyllä me voitaisiin pitää sellainen hengennostutuskokous. Me voitaisiin pitää semmoinen iso tilaisuus, että nyt kuulkaa Jumalan pyhähenki on täällä ja nyt tulee se ja se puhuja tänne ja tapahtuu ihmeitä ja merkkejä, mutta mitä hyötyä sitten on seurakunnalle? Se on niin kuin semmoinen ilmapallo ja sitten kun se poksattaa, niin kaikki on taas pois. Nämä on semmoisia tilaisuuksia. Mutta seurakunta rakentuu sisäisesti. Seurakunta rakentuu jokaisesta meistä. Ja seurakuntalaiset ovat uskaltaneet lähteä palveluksen työhön. Meidänkin eräs hyvä veli, mikä oli miesten päivillä ollut haudalla. Ja hänen vieressä oli tullut yksi kaveri, joka vetää eräässä seurakunnassa vetää miesten työtä.
Hän oli mulle selittää sen tälle mun ystävälle siinä mun seurakuntalaisen, että kuule hän tekee tällä ja tällä, hän vetää tällä tätä miesten työtä. Ja sitten antanut hyvin sellaisia tarkkoja neuvoja, kuka miesten työtä vedetään seurakunnassa. Sitten tämä kaveri sanoi, että hän ei vedä seurakunnassa miesten työtä. Joo, mutta kato, mä selitän sulle tämän asian, että tällä ja tällä kannattaa tehdä ja tällä ja tällä kannattaa tehdä näitä asioita. Sanoit, selvä, hän ihmetteli sitä ja antoi mennä. Ja siitä sitten 2 päivää, niin mä soitin hänelle, että voiko se olla vetää miesten työtä meidän seurakunnassa. Se oli hänelle merkkinä, tiettikö, Jumala hänelle puhunut tämän ihmisen kautta miesten työstä ja monista muista asioista. Eli ihmiset kun uskaltautuvat palveluksen työhön, ja erityisesti miehet. Me tarvitaan miehiä tänä päivänä ja uskaltautuu palveluksen työhön tänä päivänä. Lähtemään siihen Jumalan suunnitelmaan omassa elämässä. Mäkin mietin, kun me lähdettiin tähän työhön ja ei ollut mitään, mä olin vanhemmistossa seurakunnassa oli ja sitten oli se Teppo silloin soitti ja sitten mä olin kannuksessa tullut tekemässä yhtä asemaa siellä ja Teppo sanoi, tuutko Tampereen pastoriksi? Mä sanoin, että ei mun mitään puhuta, ei se haittaa. Sitten mä sanoin muunkin asian siinä vielä, että sanokaa mä, että mä oon maallinen työ tässä, että sä ei se haittaa. Mä ajattelin, että on se kumma kuin mikään ei haittaa. Pitäisi nyt jonkun asian haittaa. Tässä on kuitenkin niin painavia syitä, moni painava syy, että en minä ainakaan. Yritin sanoa, että ei, mutta kun ei haittaa. Sitten mä olin jo valmis, että mä en rähä tähän työhön. Että tämä on ihan hullu homma, että kun mulla on niin paljon hommaa tuolla muualla maailmalla sitten ja yrittäjän vastuuta kaikkiin. No sitten vaimo sanoi, että kannattaa sinut kokeilla. Ja tässä on nyt kokeiltu sitten. Ja Herran avulla. Ei sitä kukaan tiedä yhtään mitään. Herran varassa on. Ei oman inhimillisyyden varassa, ei olla, eikä oman tiedon varassa, vaan Herran varassa, Jumalan pyhän varassa. Niin että siirrattiin 2 vuotta, onko se 2 vuotta sitten vai 3? Koska se oli 2 vuotta sitten? Se oli se korona-aika ja siirrattiin seurakuntaa. Meitä monia siirrattiin seurakuntaa silloin samalla. Se oli toukokuulta ja me oltiin tässä ja meidän puhujan pöyttö on tossa ja sitten meillä on risti tossa seurakunnassa. Ja sitten meidät siunattiin, ja mä näin siinä ilmestyksen, kun meidät siunattiin. Mä näin semmoisen ilmestyksen, että Jeesus on tällä kädet levällä ja siunaa seurakuntaa. Ja mä sanon sen seurakuntalle sitten, että me saadaan siunauksia seurakuntaa. Mutta mä sanoin, että katsotaan, ettei itse rystytä näitä asioita. Koska me tosi hyvin pystytään itse rystymään asioita. Me voidaan ihmisille tosi paljon rystyä asioita. Ja se on, että seurakuntaan tulee riitoja, seurakuntaan keskustelua. Pidetään seurakunta näistä asioista ja tämä yhteys, mikä on, niin pidetään sitä yhteydestä huolta seurakuntaan. No, mennään eteenpäin tuossa asiassa, eli me puhutaan apostolien teosta. Me tiedetään apostolien teosta, mitä siellä kävi, apostolien teosta, toinen luku, ja siellä puhutaan tämmöinen tuttu asia, eli Apostolien teot 2.38. Niin Pietari sanoi heille, tehtään parannus ja ottakoon kukin teistä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimen syntien ja anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. Sillä teille ja teidän lapsille tämä lupaus on annettu ja kaikille, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Herran meidän Jumalamme kutsuvat. Ja sitten aikaisemmin 37. puhuttuna, kun he tämän kuulivat, saivat he piston sydämeensä ja sanovat Pietarille ja muille apostoleille, miehet ja vedet, mitä meidän pitää tekemään. Eli tässä tapahtui taas tämä asia. Jumalan sanan julistaminen. He saivat kokea sitä, apostolit julistivat taas Jumalan sanaa ja mitä asiaa. Tehkää parannus. Ja parannus. Ja he tekivät parannus. Mitä meidän pitää tehdä? Ottakaa Jeesus vasta omaan elämään. He saivat piston sydämeensä. Ja jos meillä ei tätä Jumalan sanan julistamista ole, niin mitä meillä on sitten, Matapetti? Niin meillä ei jää mitään. Eli nyt oli tuossa alussa kyse Tampereen mallista. Eikä Tampereella tehtiin tämmöinen, tämän vuoden puolella tämmöinen julkilausuma. Turvallinen seurakunta. Turvalliseen seurakuntaan 10 seurakuntaa lähti mukaan.
Ja nämä 10 seurakuntaa, niin kuin, siinä on monta sanoa, mutta se on 10 seurakuntaa, ja se on luterilaisia vapaita suuntia, ja suurin osa vapaita suuntia ja kaikkea tällaista, se näkyy jossakin. Mutta ajatuksena on se, että seurakunnan pitää olla turvallinen. Ja mitä se tarkoittaa, se turvallinen seurakunta? Turvallinen seurakunta tarkoittaa sitä, että siellä ei saa ketään syrjiä, ja siellä ei saa olla rasistisia, eikä mitään muuta vastaavaa. Siinä on tällaisia asioita. Turvallinen seurakunta. Kaikki voi tulla niin kuin tuosta ovesta sisään turvallisena mielellä. Se on ihan ok, mutta ajatuksena, mikä se seurakunta on ollut ennen sitä? Eikö se seurakunta ollutkaan turvallinen? Onko seurakunta ollut sellainen, että se on ollut sellainen tila, että siellä ei voi turvallisesti olla? Ei mun käsitys mukaan. No mitä se sitten tarkoittaa? Minun mielestä tarkoittaa sitä, että ihminen, joka tulee ovesta sisälle seurakuntaan, hän määrittelee sen, mitä täällä julistetaan. Eli jos joku kokee, kun hän tulee sisälle, että nyt tämä oli rasistista, tai hän kokee, että hänen mielensä on pahoitettu, hänen seksuaalista suuntautumista tai jotain muuta vastaavaa todettu, niin sitä voi tehdä sitä valituksen, että näin on tehty. Eikö se tarkoittaa sitä, että ei voida julistaa evankeliumia? Koska me kaikki ollaan mieleen pahoitettu Jeesuksen. Me on kaikki tultu siihen tulokseen, että joko suutut tai muutut. Ja tämä on erikoinen tilanne. Miksi näin on tehty? En tiedä, miksi näin on tehty. Ihmisistä viedään mahdollisuus pelastukseen. Ihmistä viedään se mahdollisuus, että he saavat syntinsä anteeksi, että he kokevat vapautta siitä synnistä, missä he elävät omassa elämässänsä. Miten tästä on menty niin kauaksi, että ei ymmärretä enää, että miten se synti vaikuttaa ihmisen elämässä horjuttavalla tavalla. Se pitää meidät erossa Jumalasta ja sitä siunausta, mikä tulee Jeesuksen kautta meidän elämäämme. Se tarkoittaa sitä nimenomaan, minun mielestä, pahimmillaan. Ja tämä on tullut, en mä tiedä mihinkä asti tämä leviää, mutta se, että se julistettu sana ei voida enää sillä julistaa, kun se on kirjoitettu näissä. Ajatelkaa, Raamattu sanoo, että Jumalan seurakunta on totuuden pylväs ja perustus. Hän puhui myös jostakin veljestä, että he olivat tämmöisiä pylväitä seurakunnasta. Tässä on parannusta. Jos meillä ei ole Jumalan sanaa, niin mitä meillä on? Meillä on kuulkaa yhtään mitään. Me ollaan sellainen sosiaalinen laitos, joka tulee tänne kokoontuu ja puhuu mukavia asioita ja onpas mukava ja onpas näin. Tämä voi olla ihan hyvin vaikka Martta kerro. Tätä ei ota mikään Martta kerrosta. Tämä on täällä miehiä, mutta sen verran se erottaa Marttakerrosta. Mutta kuitenkin periaatteella, te ymmärrätte, mitä mä ajattelen. Jumalan sana, kun julistetaan, ja tänä päivänä on se ongelma Suomen Sionissa, että meiltä puuttuu Jumalan voima seurakuntien keskeltä. Meiltä puuttuu, että se ei tule niin kuin sanasta sanotaan, että se tuli niin kuin sanana ja voimana. Se tuli sekä sanana ja voimana. Mutta kun julistetaan sanaa, niin se Jumalan voima tulee siihen mukaan. Jumalan sana. Ja silloin rupeaa tapahtumaan näitä asioita, mitä tapahtuu tästä apostolien teossa. Näitä asioita, mitä me kaioten katsotaan, ja jotkut muistaa, romut voi muistaa, että näitä asioita on tapahtunut. Minä en muista, että olisi niin paljon tapahtunut niitä asioita. Vaan on semmoisen pieniä asioita vaan, mitä tapahtuu. Mutta näitä asioita, mitä tapahtuu tässä apostolien teossa, niitä asioita me ei tänä päivänä näe. Ja minkä takia me ei näe? Sen takia, kun sanaa ei enää uskalta julistaa sillä, kun se on kirjoitettu. Joo. Me ei tuoda enää ihmisiä siihen tilanteeseen, että he voisivat kokea sen vapautuksen, mikä on Jeesuksessa. Me ei koeta enää seurakunnassa sellaista yhteyttä, mitä apostolit puhuvat tässä yhteydestä, mitä oli keskuudessa. Ja niin kuin Jeesus rukoili siellä 17, Johanneksen kirja 17, rukoilu yhteyden puolesta. Ylipapillisessa rukouksessa hän rukoili sitä, että he olisivat yhtä niin kuin minä olen sinussa ja sinä olet minussa. Että me olisimme yhtä. Se oli Jeesuksen viimeinen toivomus. Että me olisimme yhtä. Tämä maailma aika on mikä on. Ja nyt kun uskovakin, me ollaan katsottu vaan, että mitä tässä oikein tapahtuu. Mitä ihmettä tässä tapahtuu.
me ei ymmärrä, mitä tässä tapahtuu. Ja tuntuu, että me ollaan täysin voimattomia näiden asioiden edessä. Ja mitä meidän pitäisi tehdä? Meidän tehtävä on julistaa Jumalan sanaa. Ja opetuslapset, mitä he saivat kokea ennen tätä? Jos me ymmärretään, ajatellaan niin opetuslapsia, mennään nopeasti eteenpäin, mitä he olivat kokeneet. He olivat olleet Jeesuksen seurassa 3 vuotta. Suurin piirtein 3 vuotta olivat olleet Jeesuksen seurassa. He olivat hyvin tavallisia miehiä. He olivat kalastajia, suurin osa oli kalastajia, ihan tämmöisiä normaalia miehiä, jotka olivat olleet. Ja he olivat kokeneet omalla tavallaan, he olivat kokeneet hyviä aikoja, he olivat kokeneet sen, kuinka Jumala oli pitänyt heitä huolesta, taloudellisesti oli pitänyt heistä huolta. Jumala oli antanut heille monenlaisia asioita. Ja sitten he kilpailivat, kuka heistä on suurin siellä. Ja sitten Jeesus, kun puhui välillä kovaa elämää, niin sitten osa porukkaa lähti pois. Ja sitten kun kysyttiin, niin Pietari sanoi, että mihinkä me menisimme, niin sinulla on iankaikkisen elämän avaimet. Ja välillä se mäkin elämässä on tällä, että se on kovia puheita. Mutta he ovat saaneet olla semmoisia niin kuin Herran kukkarossa siellä Jeesuksen seurassa. He ihmettelivät monia asioita, mutta Jeesuksen kanssa, kun Jeesus voitti huomaa, että kaikki oli hyvin ja näin. He, kun tämä 3 vuotta oli mennyt, niin he olivat semmoisia hengellisiä lapsia edelleen. He olivat siellä ja Pietarikin muistaa hyvin, kuinka Pietari oli suuri uho päälle, Jeesus, mä en kiellä sua, paitsi että sitten päänään päästä kiesi 3 kertaa. Ja sitten kun Jeesus poistui taivaan tai kuoli ristillä, niin sitten he joutuivat ottamaan vastuusta omasta elämästä. Mitä he tekivät? He menivät rukoilemaan. He menivät sinne rukoilemaan ja ensin he olivat siellä lukittujen ovien takana juutalaisten pelosta, mikä on täysin luonnollista. Koska Jeesus oli kristinnaulittu niin he pelkäsivät oma itsensä puolesta. Ja sitten he kokoontuivat ja sanoivat, että nyt me mennään rukoilemaan sitä pyhää henkeä. 120 henkeä meni rukoilemaan pyhää henkeä. Me jos tänä päivänä jotakin suunnitellaan, niin me pidetään palaveri ensimmäisessä. Pidetään palaveri seuraavaksi. Rukastaisi tässä nyt joku juttu nopeasti. Äkkiä nyt pidetään pieni rukoushetki tässä ennen kuin. Sitten me ollaan fiksuja ja viisaita ja sitten me pistetään niitä asioita ylös ja pistetään tietokoneelle. Sitten me lähdetään sähköpostilla ja kaikille ja kaikki tietää tämän. Ja sitten siellä on niin monta kuin ihmistä ja niin monta mielipidettä. Ja sitten kun me on pidetty se koko, sitten ei ole sinne ei ole niin mitään. Sitten ei tule mitään valmista sen paremmin. Sitten siellä jää vähän niin kuin tuo ilman se koko tilanne sitten, ja sitten meittää vähän myöhemmin. Mutta mitä, jos me rukoiltaisiin? Mitä, jos me seurakunnissa sanotaan, että pidetään paastoja rukouspäivä tai vaikka viikkokin. Tullaan aina silloin tällöin seurakuntaan rukoilemaan ja paastotaan, että mitä Herra haluaa nyt puhua meille tässä tilanteessa. Apostolit ja opetuslapset saavat kokea yliluonnollisen avun Jumalta tähän tilanteeseen. Se oli paljon enemmän kuin se, että kielet tulivat ihmisten elämään. Se oli paljon enemmän, vaikka niin mielellä ajatellaan, että se oli se kielet, mikä vaikutti siihen. Ja se avasi totta kai semmoista. Mutta se on Jumalan pyhän hengen työ, mikä avasi sen tilanteen ja antoi rohkeutta näille opetuslapsille. Nimenomaan he saivat rohkeutta. He, jotka pelkäsivät niitä juutalaisia, niin tässä tilanteessa he saivat rohkeutta puhua Jumalan sanaa niin kuin se on kirjoitettu. Ja sitä on se pyhä hengen työ, että me saamme rohkeuden puhua Jumalan sanan, kun se on kirjoitettu. Ja meillä ei ole mitään oikotietä tähän Jumalan siunaukseen. Se on sana ja sen kautta tuleva siunaus, mikä vaikuttaa meidän elämässämme niin, että se avaa meille ovia. Meille ei anneta kulkaa mitään varastoa, vaan meillä antaa just sen verran. Ei me ei anneta paljonkaan yhtään mitään, vaan kun Jumalan pyhä henki alkaa toimimaan ja sitä kautta tapahtuu sellaista voittoja tuolla hengen maailmassa. Tiedättekö, tänä päivänä on tämä Baalin palvomista tänä päivänä. Tiedättekö, Baalin palvominen oli sitä, että oli nämä seksuaaliset kaikki ihanteet, mitä seksuaaliset vääristymät oli ollut olemassa. Ja myöskin se, että he uhrasivat omia lapsiaan näille jumaleille. Mitä se on mukaan tänä päivänä, kun lapset on tuolla koulussa ja vanhemmat hyväksyy sen vielä, että heille pienille lapsille heidän, jotka ei ole minkäänlaista semmoista identiteettiä tajua vielä, niin heille ruvetaan tukuttamaan näitä asioita. Me oltiin lauantaina tuossa Lempärän Ideaparkissa ja vaimo kävi siinä vessassa, niin sitten yksi nainen oli tullut siihen ja sanoi pojalle, että haluatko sinä mennä tänään miesten vai vessaan vai naisten vessaan? Niin.
mitä se on muuta kuin, että omia lapsia uhrataan tälle epäjumalalle, tälle henkivallalle tänä päivänä? Mitä muuta se on? Ja meidän täytyisi nostaa meidän uskovia, jotka on totuuden pylvässä perustus, niin tätä vastaan, tätä toimintaa vastaan, mitä tänä päivänä tapahtuu. Näille pienille ihmisille. Ja ennen kaikkea me ymmärretään, että me ollaan ehkä pieni joukko, tai sanotaan pieni joukko, ajaa jotakin kautta tätä asiaa eteenpäin, mutta rukousten kautta viedä tätä asiaa eteenpäin. Ja yksi tärkeä tilanne tässä tosiaan on tämä yhteys, mikä meidän uskovilla on. Se on se meidän voimamme, että me ollaan yhtään, niin kuin Jeesus rukoi, että me ollaan yhteen. Ja sitten niin kuin Raamatussa sanotaan, tuossa puhutaan 242, siinä puhutaan 46-47 apostolien teossa. Puhutaan, tärkeä asia. Ja he olivat alati joka päivä yksimielisesti pyhäkössä ja mursivat kodeista leipää ja nauttivat ruokansa riemulla ja sydämen yksinkertaisuudella. Kiittäen Jumalaa ja ollen kaiken kansan suosessa. Ja Herra lisäsi heidän yhteyteensä joka päivä niitä, jotka saivat pelastuksen. Eli tässä on, että he olivat yksimielisesti pyhäkössä ja mursivat leipää ja ruokaankin nautittiin ja yksinkertaista elämää. Mutta Herra lisäsi heidän yhteyteensä joka päivä. Mutta Herra ei pysty lisäämään yhteyteen, jos ei ole yhteyttä. Yhteyteen vaan pystytään lisäämään, jos on yhteyttä. Täytyy olla joku yhteys olemassa. Ja se yhteys on Jeesus. Ja se tarkoittaa sitä, että me uskovat ihmiset tehdään omassa elämässämme totta. Näiden uskon elämän kanssa. Me tehdään parannusta meidän synneistämme, meidän ajatuksistamme, niistä helmasynneistä, mistä tänä päivänä ei paljon puhuta. Tehdään parannusta, että me saadaan voittoja hengen maailmassa. Minun vaelluksellani on merkitystä, miten Tampereen vanhainseurakunta toimii. Mutta niin myös jokaisella sen jäsenellä on merkitys, kuinka Jumala toimii heidän vaelluksellaan. On merkitystä, kuinka Tampereen vankien seurakunta menee eteenpäin. Ja tarkoittaa sitä, että minulla on vastuu niistä ihmisistä, jotka eivät vielä tänä päivänä uskossa. Koska Herra ei pysty antamaan herätystä, jos minä en ole tosissaan uskoelämän kanssa. Jos minä elän synnissä omassa uskoelämässä. Nämä saattaa olla kovia sanoja, mutta nämä ovat totuudellisia sanoja. Koska Jumalan sana on se miekka. Ja jos meillä ei ole miekka, niin meillä ei ole mitään. Ja Jumalan sana on totuus. Ja niin kuin sana sanoo, että hän haluaa johdattaa meitä kaikkeen totuuteen. Ihan kaikkeen totuuteen. Yksi ystävä oli meidän seurakunnassa, meidän kaveri, joka on pari vuotta sitten tullut uskoon. Ja hän kertoi, että hän oli yrittäjä, hän oli tehnyt pikkuhomma ja hän oli ottanut sen pimeänä sen rahan. No ei hän sitä sitten silleen ajatellut ja sitten hän ajatteli, että hän antaa se seurakuntaan tai johonkin hyvän tekeväisyyteen sitten se rahaa, että saa mennä hyvän tarkoituksen. Hän on lukenut Joelin kohdasta sitä, että kuinka sitä kohtaa, kuinka tuotteen uhrattavaksi niitä eläimiä, jotka on sairaita tai kipeitä tai ontuvia. Ja Jumala puhuu hänen kautta, että sinäkin tuot tällaista, mikä on sairaista, mikä on ontuvaa, mikä on epäpuhdasta. Ja hän teki parannuksen asioista. Aika hienosti Herra puhuu ja Herra toimii. Meidän täytyy tehdä kaikista asioista totta meidän elämässämme. Että me koettaisiin se Jumalan pyhän hengen voitelu meidän elämässämme. Ja myös se, että meidän rukoukset, mitä meidän elämässämme, että se rukoukset lähtisivät menemään eteenpäin. Tehdään parannusta ja mennään kaikkein totuuteen Jeesuksen kanssa. Ja siellä puhutaan, siellä Joosuan kirjassa puhutaan Aakanista. Eli oli tapahtunut sellainen hieno asia, Joosuan kirja, niin oli tapahtunut sellainen hieno asia, että sellainen suuri voitto oli tapahtunut Jeriko oli voitettu. Ei ole mitään muuta kuin 7 kertaa menti yli, ympäri vaan ja Jerikon muurit vaan niin ja siellä tuhoutuvat ja annettiin selkeä käsky siellä, että mitään ei saanut, kaikki täytyy vaan vihkiä tuhon omaksi. Mutta sitten
7. luvussa Aakanin rikkomus, mutta israelilaiset menettivät uskomattomasti anastamalla itselleen tuhon omaksi viittyä, sillä Aakan, Karmin poika, joka oli Sadin poika, joka oli Serahin poika, Juudan sukukunta, otti itselleen tuhon omaksi viittyä, silloin syttyi Herran viha israelilaisia kohtaan. Ja miten siinä kävi? Ja se tarkoitti lähinnä sitä, että seuraavaksi mentiin Aihin kaupunkia vallottamaan, ja ne sanovat siellä, että kun he palasivat Joosuan luo ja sanovat he hänelle, älköön koko kansa menköön, vaan menköön noin 2 tai 3 000 miestä aina vallottamaan, älä vaivaa koko kansaa sinne, sillä niitä on vähän. No tässähän kävi niin, että ne sitten hävisivät israelilaiset ja rupesivat miettimään, että mikä tässä on vikana, mitä oli tapahtunut tässä tilanteessa, kunnes se arpa osui. Joku sanoi, että se on 2,5 miljoonaa israelilaista siinä tilanteessa. Ja sitten ruvettiin arvomaan, kessa on vika ja kessa on vika. Sitten löydettiin tämä yksi uskonto. Eihän meidän elämässä ole vaan sitä, että meidän elämässä on tosiaan sitä salaista syntiä, joka estää Jumalan seurakuntia saamasta voittoja. Ja ennen kaikkea meitä itseämme. Paljon rukouspyyntöjä tulee. Tuntuu, että rukous, että mahdottomasti on ihmisillä ongelmia. Ja tulee semmoinen pienuus aina niiden ihmisten ongelmien rinnalla. Tuleehan mieleen, että Herra, miten me saataisiin voittoja enemmän? Me paljon rukousaiheita tulee, mutta me saadaan voittoja niin vähän. Okei, rukoilin sitä, että Herra antaisi. Onko tässä yksi se syy, että onkin jotain sellaista syntiä, että me ei saada voittoja seurakunnan elämässä? Me muistetaan myös, mitä kävi Saulille. Sauli oli tottelematon ja Samuel meni sinne ja oli kaikki kansanottu, että tuhon omaksi vihitään. Ja sitten Samuel sanoi, että mikäs tämä on tämä sitten tämä lampaiden pääkiminen. Mikäs tämä kaikki ääni, mikä täällä kuuluu. Sauli sitten vaan sanoi, että kun kansa, hän pelkäsi kansaa. Onko se tänäkin päivänä samalla lailla, että hengelliset johtajat tänä päivänä pelkää? Onko se sitä, että ei todellakaan julistaa sitä sanaa, niin kuin se on kirjoitettu. Kirjoitettu, että pelätään ihmisiä, kun pitäisi pelätä Jumalaa. Jumala ei ole enää siinä paikalla, missä Jumalan kuuluisi olla. Vaan se ihmispelko, ihmisten lainsäädännöt, ihmisten asiat, ne on tullut ja viety, mennyt Jumalan tärkeäksi. Ja sen tähden me ollaan tappioiden tiellä seurakuntina oltu tässä jo jonkin aikaa. Tällaisia asioita mun on sydämellä ollut tänään. Saakoon Seinäjoen vanhojen seurakunta olla Jumalan paikalla? Saakoon te pyhät, jotka olette tänään täällä paikalla, ja te olette Jumalan pyhiä, te olette Jumalan sotureita ja te taistelette tämän paikkakunnan puolesta, tai taistelette Suomen puolesta. Ja me rukoillaan nyt, että Jumalan pyhä henki, jos haluaa koskettaa jotakin ihmistä, ja me rukoillaan sitä, että Herra saisi meille puhua vielä tässä loppuhetkessä. Ja jos joku haluaa, että hänen puolestaan rukoillaan, ja jos haluaa tehdä parannusta jostakin asiasta, jossa Jumalan pyhä henki on sulle puhunut ja tuonut niitä asioita, niin me rukoillaan tässä tilanteessa. Ja muistetaan, onko täällä rukousaiheita? Siellä on jotakin rukousaiheita ihmisillä. Me voidaan muistaa tätä rukousaiheita ja mennä tähän lopputilanteeseen. Kiitos tämä Jeesus sun pyhästä hengestä ja tulesta, Herra. Herra Jeesus, saanko se pyhä henki tänä päivänä, Herra Jeesus? Olla niin kuin apostolien teossa, Herra Jeesus. Herra, me oikein rukoillaan sitä, että me saataisiin rohkeutta, Herra, toimia, Herra Jeesus, sinun sanasi mukaisesti. Anna meidän Herralle uskollisia palvelijoita, Herra, se omassa muurin aukossamme, Herra Jeesus. Niin, että me olisimme uskollisia, Herra, sinulle, sinun koko huoneessasi. Emme ainoastaan tässä sunnuntain kokouksessa oltaisi paikalla, vaan Herra Jeesus, jokaisena päivänä 24.7.365, Herra, me olisimme sinun palvelijoitasi, Herra. Ja jos me joskus erehdimme jossakin asiasta, niin Herra, että me tekisimme parannusta, emmekä selittelisi niillä asioilla. Herra, kiitos sun pyhästä hengestä ja tulesta tänä päivänä, Herra. Saako se
Pyhä Henki, mitä sä oot antanut meidän sisimpään, kun meidän uskoon tultu, niin saako se Pyhä Henki, mitä tänä päivänä nostattaa? Saako tämä seurakunta tuolla ilon ja riemun tähän kaupunkiin, Herra, tähän paikkaan, tähän tilanteeseen? Saako näiden ystävien elämästä olla, Herra Jeesus, sun ilo ja riemu? Jos joku on kokenut, Herra Jeesus, semmoisia taistelun aikoja pitkän aikaa, hän kokee, että hän on niin kuin Jeremia siellä kaivon pohjalla, että ei näy kuin pieni valo sieltä ylhäältä. Okei, rukoilet, että Herra, sä nostat sieltä liiallisesta montusta, sieltä liiallisesta kaivoista, Herra, ylös. Annat niitä ystäviä, Herra Jeesus. Et saa kokea, Herra Jeesus, sun pyhää henkeä ja tulta. Herra Jeesus, me tarvitsemme sun pyhää henkeä. Ja mutta Herra Jeesus, se sana meitä velvoittaa tänä päivänä, Herra Jeesus, tutkimaan itseämme, ettei meitä tuomittaisi. Herra Jeesus, että kun me tutkimme itseämme, Herra Jeesus, Herra Jeesus, me oikein rukoillaan sitä, että me tahdotaan, Herra Jeesus, tehdä uudestaan, Herra, parannus meidän kuolleista teoista, meidän kuolleista ajastamme, Herra Jeesus, meidän itsekkyydestämme, Herra Jeesus. Me ollaan luonnostamme, olemme itsekkäitä ihmisiä. Kaikki me olemme lihan puolesta itsekkäitä. Meillä on monenlaisia haluja, mitkä eivät ole, Herra, sinusta. Me oikein rukoillaan, että Jumala sun pyhänkin pääsee vaikuttaa meidän elämässä, meidän sydämissämme niin, että me antaisimme Pyhälle Hengelle luvan meidän elämäämme, Herra. Että sanoa, että Herra Jeesus, johdata sinä minua. Herra, jos minua pyydetään seurakuntaan jonkin vastuuseen, Herra, minä suostun siihen. Minä vetoan johonkin, että minun on sitä ja tätä ja tota, vaikka onkin niitä asioita. Mutta uskotaan, että Jumala antaa voiman ja tekee pyhät valmiiksi palveluksen työ, Herra. Herra Jeesus, onko se työ mikä tahansa, Herra Jeesus, niin sinä, Herra, haluat nostaa ihmisiä palveluksen työhön, koska meidän työnämme ja teolla on merkitystä tässä ajassa ja tässä kaupungissa, näiden ihmisten keskuudessa ja Jumalan maailmoissa. Kiitos Jeesus, että sinä, Herra Jeesus, näet nuo kädenkiukkari kohotettuna sinun puoleesi. Anna, Herra Jeesus, näille ystäville, anna heidän kokea jotain sinun maailmoistasi. Anna kokea sellaista Jumalan pyhyyttä ja puhtautta. Anna kokea sitä, että Herra, sinun sanasi puhuu. Sinun sanasi puhuu aivan uudella tavalla, vaikka on kymmeniä kertoja jonkun asian lukenut Raamatusta. Aivan uusia asioita siellä tulee. Anna, Herra Jeesus, että ihmiset voisivat todistaa tästä seurakunnasta. Herra, sinun ihmeestäsi, mitä sinä olet tehnyt elämässä, Herra. Kuinka sinä olet, Herra, vastannut rukouksen. Kuinka sinä olet puhunut sanan kautta, Herra, ilmestyksen ja profetioiden kautta, Herra Jeesus. Me tarvitsemme, Herra, sinun yliluonnosta maailmaa tänä päivänä. Me tarvitsemme, Herra, sitä. Me tarvitsemme tässä pimeässä ajassa, Herra Jeesus. Me tarvitsemme sellaista rohkaisua, että Herra Jeesus, että me jaksaisimme tässä ajassa taistella loppuun asti. Kiitos, Pyhä Henki Jeesus. Kiitos, Jeesus, mitä sinä olet meidän elämässämme. Kiitos, että sinä olet, Herra Jeesus, suuri.